1, Jani Puskila, Duncan McNiven ja Mitsubishi Lancer Evo 4. Jani on israelilainen kuljettaja ajaa ensimmäistä kertaa Suomessa. Jani, first time in Finland, what are your feelings before the rally? I'm very excited to be here and very nervous, a little bit nervous, but I'm feeling good. Special stages are quite fast. Is it okay to you? Yeah, I take this for easy for the first time and enjoy. Okay, thank you. Have a nice day. Thank you very much. Näin Jani Puskila, Israel ja Duncan McNiven, hänen kartulukijaan, kokenut kartturi tuonne reitille. Mitsubishi Lancer Evo 6 heillä ajokkinaan. Ja Jani sanoi, että hän on hieman hermostunut ennen tätä ensimmäistä kilpailua täällä Suomessa. Hän on ammatiltaan rallivalmentaja ja